Terve. Lähdettiin tässä vähän yöretkelle telttailemaan ja ollaan tässä justissa leiri laitettu pystyyn ja tähän pitäisi nyt vähän sitten katella illaksi polttopuuta. Tuossa olisi tuommoinen perusvarustus polttopuun hankintaa, vaan mulla on sitten nyt vähän muutakin välineistöä kokkeeksi matkassa, että tuota miten tämmöisessä leiriolosuhteessa mahtaisi toimia tuommoinen toisenlainen saha. Tässähän tuossa tämmöinen tolokun kokoinen kelo pötköllä, vaan ei me tätä runkoa rupia nipertämään, vaan tuossa on noita oksia, oikein kommeita oksia, niin otetaan siitä vähän polttopuutarvikkeita. Ja otinpa varsin nyt sitten matkaan tämän Hikokin puukkosahan, akkupuukkosahan. Rakennuspiireissä tunnetaan rosvosahana. Niin katsotaanpa, että millä tappaa se tämmöisissä retkiolosuhteissa toimisi. No. Lähän lähtee Savotalle. Hiljainen peli täällä rosvohommissa. Kuudestoista päivä toukokuuta on päivä nyt ja ensimmäistä kertaa tälle keväälle nyt retkeilemässä. Ja siitä mukava tämä alakukesä, että kun ei ole vielä hyttysen hyttystä häiriköimässä täällä. Ja on rauhallista ja hiljaista ja mukavata. Tämä on semmoinen leiripaikka, että missä aina silloin tällöin joskus kun käydään yöretkellä, niin tässä aika usein käydään. Tämä on semmoinen vakiopaikka meillä. Meillä tähän retkivarustukseen kuuluu tämmöinen kaasutoiminen rangia, jolla sitten aika usein laitellaan ruokaa. Ja muun muassa kun retkeilyautolla tehtiin reissuja ja siitäkin on videota, niin sielläkin on tämä samainen rangia käytössä.
Aika usein tehdään kyllä ihan nuotiollakin, mutta tuo on ihan mukava. Mukava peli tämä kaasurangie. Ja nyt huutaa kuikka tuolla lammilla. Tämmönen pieni retkikattaus meillä nyt tässä sitten tällä kertaa. Hyvää ruokahalua.